Nyt sitä, no niin, nyt sitä on kotiuduttu kotiin, mutta ainoa mikä jäi, niin äitelle jäi tämä Canon Lekrian kamera jäi sinne, kun mä en muistanut pakata sitä matkaan, kun se taisi nyt näillä näkymin jäädä sinne. Nyt sitten joudutaan kumaan HD:lla. Ja arvaa kestääkö nää niin saatanan kauan, kun mä teen pitkää videoa HD:na tai muulla matskulla, niin kestää sitten aika saatanasti, mutta ei voi mitään, sellaista selämä on. Jotain välillä jääkin sitten. Tämmöstä. Tääkin linjoille sitten tulee jossain vaiheessa, ja en pahoittelen sitä, että videoni tuotanto kestää, kun nettiyhteys on niin perseestä. Mutta ei voi mitään, sellaista se elämä on. Aina ei voi tanssita ruusuilla niin kuin muut tanssii, että aina on ruususta ja menee niin saatana hyvin, että nyt en kerkiä vastailee mihinkä puhelimeen. Ei fani numeroon, kerkiä vastaan, nyt kun tässä laitellaan näitä ruokajuttuja. Appelsiinimehua pistetään jääkaappiin. Ei mennä mahtua tänne. Tässä on vähän riisileipää. Tossa on mulla vähän tällaista. En tiedä mihin mä tätä loppua tarviin. Anto sen matkaan. Tällaista mehua olisi tarjolla taas. Sitten on tortilavehkeitä tässä. Nekin nyt tuli meikäläiselle mukaan. Sitten tuli salaatti. Salaatti oli hyvää. Sitä nyt tuli. Sitten tuli tämä, jota laitettiin sinne jäätelön joukkoon. Mä nautan se huutaa, kun hyönä toi fani numero. Jos ei se kerrasta vastaa, niin sitä ei tarvii rimputella niin perkeleesti jatkossa tietää, että jos kerran ei vastaa, niin sitten ei soittele niin saatanasti. Kerrasta pitäisi tajuta, että jos hän ei vastaa kerrasta, sitten antaa olla ja yrittää sitä myöhemmin uudestaan, eikä jatkuvasti soittele miljoonaa kertaa koko ajan vaan, että puhelin huutaa hoosiannaa, mutta ei siitä sen enempää. Mä laittelen tietokoneen tulille ja pahoittelen nyt, kun se yksi kamera jäi sinne, millä saataisiin nopeita videoon, niin nää nyt tulee HD-laadulla sitten ja kestää aika saatanasti, mutta ei voi mitään, sellaista se elämä on. Näin tällä kertaa, nyt jäi se yksi kamera sinne ja se on nyt siellä, kun en muistanut, unohdin pakata sen laukkuun, kun lähdettiin liikenteeseen, kun luulin, että kaikki kamat on kasassa, niin ei sitten ollut. Et tämmönen tapaus tällä kertaa, nyt vedetään tällä mikä on ja toivottavasti ne tulee sitten aina linjoida, kun on jotain kuvattavaa näihin kuviin ja tunnelmiin. Videon tuotanto kestää näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. Tunnelmat on 2/5.